Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskots täällä. Ja nyt meikä olisi taas energiajuomatestailuja. Ja kun me teen tätä, niin minä olen vielä nähnyt feedbackia, mitä meikä sai viime energiajuoma-arvostelusta. Mutta oikeasti tykätkää näistä edes Hupsin vuoksi ja käykää edelleen tilaamassa Hupsin kanava. Mutta tällä kertaa tuolla testissä olisi tää Monster Energy Ripper. Elikkä tässä on ainakin energia plus jugoa. Että tuo jugo mulla vähän ihmetyt, että mitä se saatana on. Mutta kumminkin lähdetään availemaan tätä niinku viimekin videossa ja heti tuli tämmöstä pientä hajua, mutta minä en saanut tuosta vielä selvää, että mitä tää saattais olla. Mutta haistetaan tässä vielä tässä näin. Oottakaa, mulla on niin nenätukossa, että en meillä haistaa mitään, koska tää siitepölyallergia on niin perseestä. Tässä on ehkä vähän semmoista ananaksen hajuista, että ja värikin on ihan niinku keltaista, ihan tämmöstä appelsiinin keltaista. Ja nyt lähdetään sitten maistamaan. Tässä on vähän semmonen kirpiä maku. Ja en oo kyllä ennen maistanut tänkään makuista energiajuomaa, että tää Ripper ja sitten se Assaultti on kaksi energiajuomaa, mitä en ole koskaan maistanut tuon makuisia. Että Hupsi ainakin ostanut eksoottisia energiajuomia. Tän makuisia ei kyllä Suomesta löydy, saatana. Joo. Ja arvosanaksi meikä voisi antaa tälle 3/5. Ei ole niin hyvä mitä Assaultti. Koska tää on vähän semmoista kirpiä makusta ja tää ei oo niin hyvää mitä Assaultti. Niin arvosanaksi laitetaan 3/5. Ja mitähän piti sanoa vielä. Että seuraavassa jaksossa on sitten vielä tää Monster Energy Rehab. Elikkä tää viimeinen energiajuoma minkä Hupsi on lähettänyt. Ja tässä on teetä, limukkaa, energiaa ja jotakin singaasia. En tiedä mitä tuo singaasi on, mutta kumminkin. Aika ihmeellisen makuusta. Mutta me juon tässä sisällä loppuun, eli designi on vielä tälle törkille. Olisiko semmonen 4/5, ei niin hieno kuin se Assaultin, mutta tää on myös tosi siisti tää. Nämä kaikki Monster Energiajuomat on kyllä tän saman näköisiä eri väreillä vaan. Mutta tää on kumminkin ihan jees, 4/5 tuolle designille. Elikkä jos tykkäsitte tästä videosta, painakaa sitä tykkään nappia. Ja jos tykkäätte näistä, niin kommentoikaa, että haluatte vlogia tai jotakin, koska mulla on niin helppo tehdä tässä kesäisin nyt vlogia, että jos tykkäätte näistä vlogeista, niin painakaa sitä tykkään nappia ja kommentoikaa, niin meistä teen. Ja mulla ei tällä kertaa varmaan enempää, että pääsen teidät jonkun muun videota katsomaan tai jotakin, jos te meette nyt lähette tästä ulosta jonnekin, niin meikä päästään nyt sinne, että se on moro.